Ei, mä luettelin jo virreleet. Nyt! Tulee ajopainetta ja jarru irtos.
ikkunan kauheasti näyttää sitten taas niin kuin se kamera uppoaa.
Me ollaan jo rikkinä päivän. Alueella. No tässäkin on tää kaksoispäivän jo valmistettu. Thank you.
näyttämään. Näyttämään. Sä voit katsoa, että mitä tuolta tulee vastaan. Me katsotaan. Mä en tää puhu mitään vastaan. Ei. Mä ei vaan. Mä en pysty ajatellaan vastaan. Että tässä on rakennettu. Mä olisin raisissa. Mitä tähän rakennetaan? Toista raita. Ei, kun valtatie 6. Ai niin, tää on. Toistaritie. Loppujen lopuksi niin, kun jos verrataan joku Hukko-Pekkaan, se enemmän on
veturi ja sitten siinä meneekin sillä tavalla, että se on uusi 14 TK-letka, joka on menossa Imatran jonoon.
Kaitjärvelle? Kaitjärvi on seuraava. Näkyykö tää muuten jossain niitä salpalinjoja pitää, missä se kulkee vai? Mennyt jo. Siellä ne seuraavat kepastimet näkyy. Täältä ei näy vielä. Thank you.
pysähdytään siihen. Aikoinaan mahtava suorituspaikka. Onko tässä joskus ollut enemmänkin raiteita kuin? Ajattelee miten pitkä suora tässä on. Sitä on valtatietäkin tuossa kohtaa noin niin kuin puhutaan ojottu. Se on ollut vähän niin kuin mutkallisempi tuossa juuri tuossa aseman kohdalla. Minä ajattelen, että onko siellä valot näkyvissä. Se on seuraava junaa kato. Meidän ei tässäkin menee. Mä olen nyt heitty mäen, tähän mäen takatveeseen, mutta edes sen mäen päälle. Onko se matkustaja? Se on eikö se ole kaskustasen kuhtana, mikä tulee tänne? Joo, pitäisi. Niitä tulee sieltä 10 kilsaa meidän perässä. Joo, sopisi hyvin matkaa. Tästä lyhenteistä muista. Kossi on toisaalta.
jotain muutakin kuin vihreä. Vihreä ja Kuusankosken juna
fiksuja, tuolla tullaan rullaten. Kun mä käyn ilmaisin.
ainakin yhdelle lisää. Tulette kahdelle. Aika hauska toi, että tuossa tulee tämän mutkan kautta sitten sillan reunaan ja sitten taas tuosta vaihteiden kautta. Täällä nää korkeuserot, että katsotaan, no, tässä on niinku kolmessa tasossa raitteet. Tuo tulee tuolta potkasta. Niin. Se menee niinku pääradan yli tossa. Niillä on punaista. Niin on, niin on. Täällä on vierekkäisillä silmillä aja varovasti. Niin se on aja varovasti? Mitä? Niin se on niinku aja varovasti. Vai miksi se on vaan niinku pelkkä aja? Se on se, että siellä voi olla esteitä tiellä, silloin kun mennään vaihtopulkukierä. Jota kantaa siihen. Katsotpa, näkyykö jonan pää, näkyy pää. Tää on siinä pitoissa. On. Aha! Mas! Varmaan just yksi metroja, että ton menee täällä. Oikeelle kattokaa. Menossa. Jotenkin tuntuu, että tuolta utisuuntassa sanovat, että tämmönen meni ohi. Oli kuulemma itärealta tulossa. Meillä on rajakameroista havaintoja, että eilen tuli rajan yli.
Mikä tuo juuri? Tuo maapa viljavarasta nyt me käytetään. Kuinka kohta päästään kaiken päätyyn? Joo. Ja minnepä me mennään? Tuon salakaan meidän pitäis mennä. Mutta me ei pidä mennä. Tuonnepä me mennä. Varmaan tuolla toisella. Ja varmaan jättää opasti. Nyt siellä on kaiken näköistä punaista valoa ihan. Tässä on tuolla. No, ei, mutta tästä lähtee nyt raide tosta noin tonne. Mielestäni me lähdetään tonne. Ne. Jos tota tonne, tietää. No ei tonne. Kai ne tuolla keulassa tietää mihin. Ne ei, tänne ne varmaan tulee sitten jossain tapauksessa kuitenkin. Viimeistään se liikenneohjaus tietää. Nyt lähdettiin ainakin vähän jonnekin. Lähemmäksi tätä reunaa. Tai se liikenteen, jos ei todellakaan varmaan tiedä minne. Niin ei tiedä. Se paremmin kuin me. Ne on vaan ne, kuule, kokemuksesta tiedän, että ne soittelee sieltä jopa yksityisiä kännykkänumeroja ja kyselee, että missä se juna on. Sitä ei näy mistään. Electric Power Finland. Siinä on kuule vähän tota... Vitonen ruikkaa. Siinä ne vaan painaa. Se on painanut väitteeseen uusi ronkkeli. Mikä? Ronkkeli. Laskettelurille. Siitä on onkin tarkka näyttää lasten radalle. Se oli kertolaskumäki. Punnitusmäki. Mikäs toi? Mikä tuli meidän perässä vai? Hyvin toki mahdollisuus. Vasemmalla. Tuolla, joo. Missä vasemmalla? Siellä on jo maalis kulahtanut, että tuollais vetää niitä venäläisiä. Mätsää ympäri. Onko toi nyt se puujuna, mikä oli sitten siinä meidän edessä? Todennäköisesti ei. Jos ei se ole tiku... Meidän perässä se oli menossa Kotkaan, mutta Kotka, se meidän edessä... Jos ei niillä ole veturin vaihtoa mitään, niin todennäköisesti ei. Käytit meidän perässä, kun tuli yksi koukkola tavaraankin. Tuli koukkola. Joo, niin se on sitten se. Se kyllä laurit salasta mun mielestä. Joo, se ei oo sitten, ei oo sitten sekään tuo. Se laurit salasta tulis noita paperikorra ennä, mutta tässä vasemmalla. Siinä mennä vaunut on ton väriset. Sitä voit kysyä
Lauri, mikä se on? Tuo valmis.org, se on tota... Ei, kun tota... Lauri joku on se, mikä siellä on kämmenen, ihan mikä on... Oi, niin hän on tonni yhdeksän, hyrmättänomaista 1009 on hallituksen jäsen. Ja häneltä voitte kysyä. Nythän hän maalaa niin tummaan siniseksi. Lähtää tuolla. Tumman sininen on tietysti mielessä oikeampi. Niin, koska Suomessa on ollut tumman sinisiä. Kyllä. On se nyt parempi, kun se on niin kuin Suomen väärin. Jopa. Kukkorisit ja Livauni on ollut muitakin kuin nämä 30, niin tumman sinisiä. On se nyt parempi kuin punainen väri sitten niin kuin poliittisesti. Kukka. Lappeenrantaan. Mus Helsinki. S Lappeenranta. Niin tää, onks tää nyt se lyhyt pätkä, että tää ajaa vaan tästä Kouvolasta Lappeenrantaan? Mikä? Ja yks näistä ei funkeisettääks, ne ajaa vaan